Smartomi on niin kuin Misavalle kumppani vähän kaikenlaisissa tällaisissa automaatioon liittyvissä asioissa. Pääsääntöisesti me tehdään niin kuin ennakkohuoltoa ja muutenkin tällaista niin kuin automaatiokunnossapitoa heille. Misava Homes of Finland on japanilaisomisteinen sahalaitos. 1994 on perustettu ja tuotanto on alkanut 1995. 2 vuorossa työskennellään, niin meitä on kaiken kaikkiaan 37 tällä hetkellä täällä näin. Joo, noin 15 vuotta sitten kävin Smartomin kanssa. Ensimmäisen kerran oltiin yhteydessä ja se tuli tuosta naapurifirman kautta. Pääsi aika nopeallakin aikataululla sitten selvittämään niitä ongelmia, että kun linjat seisoi tuolla noin. Selvitti sitten tosiaan, että mikä on vikana ja saatiin osat siihen ja linjat käyntiin taas. Ja meillähän oli jo silloin ongelma, kun oli ollut liki 15-18 vuotta sama automaatio. Vanha automaatio niin oli jo elämänsä niin kuin päässä ja hieman jo yliajalla. Että oli aika korkea riski pitää vanhaa automaatiota tuotannossa. Varaosa saatavuus rupesi olemaan jo aika heikkoa. Meille oli todella tärkeää ruveta päivityksiä tekemään linjoilla. Eli se oli ihan välttämätöntä. Käytännössä se automaatio on se, mitä tuossa tapahtuu, kun mennään siitä tukista siihen lopputuotteeseen, eli siihen lautaan. Että kaikki sillä välillä toimii automaattisesti. Ajateltiin, että testataan hommaa jollakin linjan pätkällä, että vaihdetaan sinne automaatio. Ja hommat rupesi toimimaan aika hyvin ja Smartomin väki tuli meille tutuksi. Sitten seuraavina vuosina taas linjan kerrallaan jatkettiin ja automaatioita uusittiin vuosittain joku linja. Modernisoinnin yksi suurin hyöty on se, että me saadaan tuotua niin kuin sitä laiteturvallisuutta nykypäivään. Suunnittelu ja riskien arviointi tuli Smartomin kautta. Minkälaisia turvaratkaisuja tarvitaan? Tuossa halkaisusahan linjalla, rispalinjalla juuri, niin siinähän valoverhot estää sen, että vahingon tapahtumasta. Että sinne jos laittaa käden, niin sen valoverhoa pysäyttää linjan välittömästi. Ja sama on sitten taas toisinkin päin, että jos sieltä tulee sieltä linjalta joku poikittainen lauta esimerkiksi sitä valoverhosta ohi, niin se pysähtyy myös silloin. Se on niin kuin näkymätön aita tavallaan. Se pysäyttää sen laitteen liikkeen, niin siinä ei pääse silloin tapahtumaan mitään. Yksi niin kuin kulmakivi, mitä me yritetään siinä modernisoinnissa aina pitää, on se, että me ei vaikeutettaisi niiden operaattoreiden töitä, kun yleensä sitten se turvallistaminen tarkoittaa sitä, että sinne tulee aidataan jotain alueita, minne ei pääse niin kuin ajon aikana työntämään kättä joku kuljettimen väliin, niin sitten me yritetään esimerkiksi turvakameratekniikalla taklata sitä. Smartom ajatteli, että laitetaan siihen tämmöinen turvakamera kuvaamaan sitä aluetta. Jos siinä alueessa tapahtuu jotain muutoksia, niin se silloin sitten hidastaa linjaa tai pysäyttää linjaa. Sehän niitä ei minun tietääkseni ole vielä kovin hirveästi käytössä missään noita tuommoisessa aluevalvonnassa tai tuommoisessa käyttövalvonnassa. Tavoite on ollut niin kuin turvata se tämänhetkinen tuotannon taso. Ollaan onnistuttu Smartomin kanssa aika hyvin siinä. Smartomi on tehnyt luotettavasti nämä automaatiotyöt ja sovitusti ja sovitussa aikataulussa. Ja nyt meidän on myös aika helppo kehittää tästä eteenpäin. Voidaan tehdä helposti ohjelmanmuutoksia, jotka vaikuttaa jopa tuotantoon, turvallisuuteen, toimivuuteen, aika moneen asiaan. Nyt tästä eteenpäin meillä on aika helppo. Tuo automaation muutos, niin se antoi aika paljon mahdollisuuksia tehdä kaiken maailman hienosäätöä lisää siihen linjaan, että siellä tuli niinku semmoisia juttuja, mitä ei aikaisemmin voinut tehdä. Ja ne on todella helpot tehdä sen ison käyttöpaneelin kautta. Ja itse ajattelen vielä omaa hommaani kunnossapitoon vastaavana, niin on aikamoinen turva, että mulla on joku puhelinnumero, mihin soittaa. Kyllä se yöunia rauhoittaa. Apua on kyllä saanut, jos on tarvinnut, niin palvelu toimii todella nopealla aikataululla. Jos jotain on sovittu, että tullaan tällöin, ja joustavuus on yksi asia. Jos tarvitsee viikonloppunakin tulla tekemään, niin sitten tullaan viikonloppuna tekemään. No, kukapa sitä hyvää tietysti vaihtaisi pois. Ja kyllä luotettavuus on ykkösjuttu ainakin minulle henkilökohtaisesti. Ja kyllähän Janne, semmoinen aika, sanoisin, että luonnonlahjakkuus
tuo automaatiopuolelle. Mä oon aika velho. Jatkoa odotellessa. Ensi kesän projekteja suunnitellessa. Niitä on jo suunnitteilla.